No niin, tervetuloa Sideways Corneriin. Tässä Duden jaksossa otetaan hieman porukkaa haastatteluun driftingin muualta tästä autoskenestä. Katsotaan ketä pojat löytää tänne haastattelupöydän ääreen. Ja takaisin yläkertaan. Ja tervetuloa takaisin yläkertaan. Kentältä on tullut tieto, että kenttäreporterimme Toni Kultanen onkin siellä seuraavan haastateltavan auton luona. No niin, tässä meillä on seuraavana on Sebastian Engblomin Skyline R34 ja erikoisuutena on Spider-Man-moottori, mikä luovuttaa noin 900 hevosvoimaa. No niin, pojat sieltä on saattanut meille tänne APH Racing Drift Teamin Sebastian Engblomin haastatteluun. Ihan heti tähän kärkeen, niin toisaalta meillä kuulemma kytkinlevyjen kauhu. Montako kytkinvaijeria meni viime vuonna poikki? Ei kytkinvaijeria, mutta letkuja 3-4 kappaletta ehkä. Okei. 3-4. Joo, muuten on kytkimiä mennyt, kestänyt, toiminut. Levyjä on mennyt semmonen 3-4 sarjaa, mutta asetelma on edelleen 6 vuotta vanha. No sillä mennään vielä sitten. Teit aika iso remontti tuohon autoon nyt talvella. Mitä kaikkea on tullut? Koko kori soodapuhallettiin ja sähköt kokonaan uusiksi ja korisarja ja moottorista pyyhittiin pölyt nyt tässä messukeskuksessa. Sille ei ole vielä tehty mitään. Joo, aika kokonaisvaltainen koritekniikka ja sisustus siis. Mitä meinaat ajaa ensi vuonna? Vähän on auki vielä, että joko SM-sarjaa, Scandinavian Power Drift-sarjaa, Netsia tai sitten kaikki. Siinähän niitä vaihtoehtoja. Toivotaan nähdään mies monissa tosi toimissa. Ei muuta kuin kiitoksia haastattelusta. Kiitos. Ja pojille kentälle. Taputtelee fläppiä sitten. No niin, tässä meillä on seuraavana on Mercedes-Benz 190 ja kuljettajana Onni Ojala. Mitäs siellähän onkin meillä toinen juontaja sisällä. Meinaatko, että vedän kaikki yksin nää? Olin lähdössä taksilla kotiin, mutta ilmeisesti erehdyin. No niin, seuraavana meillä täällä onkin sitten haastattelupisteellä Onni Ojala. Pojat ilmeisesti luuli autoa jopa taksiksi, niin kerrotko vähän millaisella autolla ajat? No taksilla suoraan, et ei muulla tolpalta se on haettu ja sinne toivottavasti viedäänkin joskus vielä. Et ei, siis dieseli ja tommosen väyrys Mersun 3-litrainen turbodieseli ja sitä ollaan sitten vähän nypitty vähän joka nurkasta ja yritetty saada toimivaksi. Siinä on pieniä ongelmia ollut ajan mittaan, mutta pikkuhiljaa parempaa päin ja toivottavasti nyt ensi kaudella sitten rupeis ne ainaiset ongelmat helpottaa pikkuhiljaa. Alright. Kerrotko vähän minkälaisen teholisauksen saitte, kun siirryitte E85 polttoaineeseen? No, se nyt on näitä hommia aina. Et ehkä ensi kaudella. Okei. Selvä. Oliko autossa paljon omaa suunnittelua? Ootko tehnyt itse kaiken? Joo, siis meidän tiimissä on ollut aina se, että kaikki yritetään tehdä itse. Onnistumisesta ei aina tietoa, mutta se näkee lopputuloksen sitten. Kyllä. Meinaatko ajaa kilpaa tänä vuonna? Ootko ilmoittautunut johonkin sarjaan? Meinaatko ilmoittautua? En ole vielä ilmoittautunut, mutta SM olisi tarkoitus kokeilla nyppiä. Et menestyksestä ei tiedä, mutta kokeillaan parhaat, että pikkuhiljaa eteenpäin. No, kokemusta tulee joka tapauksessa, katsotaan se menestys sitten. Ja minkälaista kokemusta? Niin, kyllä. Kiitoksia haastattelusta. Hyvä, kiitoksia. Siirrytään takaisin kentälle. Seuraavana meillä onkin täällä Eero Ylisipilän Mazda RX-8 drifting kilpuri. Muistatko, kun Eero vielä harrasteli näitä Shokun veitsisarja hommia? Kyllä Toni, muistan sen kuin eilisen. Omaa silmääni kyllä miellyttää enemmän tämä Pokemon-teemainen Mazda. Takaisin haastatteluun. Ja takaisin studioon tänne näin, niin nyt meillä on sitten TVF Drift Crew Ylisipilä Eero täällä haastattelussa ja kysytään heti ensimmäisenä tuosta pojilta vähän kiinni, että miten päädyit auton grafiikoissa Pokemon-teemaan? Ei se mikään Pokemon ole tuo. Ei vain. Ei, se on loppari. Marion loppari. Asia kunnossa. Mitä sarjoja meinaat ajaa, mitä kilpailuita ensi vuonna? Driftin kilpailuita pääasiassa, se on suunnitelmassa. Okei. Joo, se me tavallaan tiedettiinkin jo, mutta mitä sarjaa? Se on aivan auki. Onks mitään havaintoa, että mitäs yksittäisiä kilpailuita sitten? No ainakin Kokkola. Alright, Venetsian pojille sinne. Kyllä. Ok. Millaisella tavoitteella? Meinaatko kaikki voittaa, mitä meitä ajamaan? No totta kai. Miksei? Näinpä. Ei siinä, tää oli tässä lyhykäisyydessä, niin lasi käteen ja eteenpäin. Ees.
Seuraavana meillä on tässä Juha Pöytälaakson BMW E92 auto ja milläs moottorilla se on varustettu? BMWn S50P 32 moottori luovuttaa yli 900 hevosvoimaa. Tarinan mukaan Juha, ihmispullotunkki Pöytälaakso, on taivuttanut uuden pakopiislingin polvea vasten. Okay, Juha Pöytälaakso, Power to Drift Team. Tell me a little bit about your team name. Power to Drift Team. Okei, joo, voidaan ottaa suomeksi. Meillä tulee Otetaan suomeksi, on parempi. Tekstit tähän kuitenkin. Kumpa pelkäät enemmän meikäläistä finaalivedossa vai englanninkielistä haastattelua? Kyllä tuo englanninkielinen on aika paha, että kyllä mä kallistun siihen. Joo, mennään sillä. Sillä mennään. Ensi vuonna All Starsia, niin kuin viime vuonnakin, millä tavoitteella? No, korkeammalla tietenkin on, että jos podiumille pääsisi jossain kisassa, niin se olisi niinku tavoite. Alright, mitäs mestaruus? Se on varma. No, katsotaan nyt, mitä siellä. Eihän sitä ikään tiedä, mitä tapahtuu. Jää nähtäväksi. Kova yritys on jo koko sarja eteen. Joo, Hyvä. näin on. Alright, me jäädään seuraamaan Juhan otteita sitten netin välityksellä todennäköisesti ja palataan pojille sinne kentälle. Nyt ollaan täällä Drift Armin osastolla, mikä on onnistuneesti järjestänyt drifting-ajoharjoittelupäiviä. Vai mitä, Konsta? Kiitos, Konsta. Seuraavaksi haastellaan sitten yhdistyksen perustajaa Kimmo Blumia. Konstalla siellä varmaan käsi on pikkuhiljaa alkaa lipassa laskemaan, niin otetaan sitten tähän väliin tämä Kimmon varsinainen haastelu. Eli Kimmo Blum, Drift Armin toiminnanjohtaja. Millä tittelillä mennään? Varmaan se toiminnanjohtaja on lähinnä totuutta. Alright. Onko teillä Drift Armissa niin diktatuuri vai demokratia käytössä? Ehdoton diktatuuri. No se on oikein. Kerrotko vähän tuosta toiminta-ajatuksesta tarkemmin? Eli toiminta-ajatuksena Drift Armilla on tällä hetkellä se, että yritetään informoida massayleisöä driftingistä lajina sekä huvin vuoksi että kilpadriftingin saralla. Ja sitten myös järjestetään näitä harjoituspäiviä, ajaa omalla autolla päiviä, että ihmiset pääsee tutustumaan lajiin sillä, että kynnys on mahdollisimman matalalla. Alright. Muutaman kerran on nähnyt, kun itsekin siellä ajat ja hauskaa on ilmeisesti ollut. No, on se kohtuullisen hauskaa kyllä kieltämättä. Mistä löytää lisätietoa, jos haluaa mukaan? Parhaiten löytyy tällä hetkellä lisätietoa, kun menee Facebookiin ja sieltä klikkailee itseensä Drift Army ry:n sivuille, niin se on paras linkki tällä hetkellä. Alright, kiitoksia Kimmolle ja mennään takaisin pojille kentälle. Olemme täällä messujen keskipisteessä ja vastaamme käveli Tolppa. Mahtaakohan olla sama tolppa, jota Juho Leinonen hyväili viime talvena? Tolpassa ei kuitenkaan jälkeä näy, joten voi olla, että ei ole kyseinen yksilö, mutta tässä vinkki Jannelle haastattelu. No niin, ja täällä haastattelupisteellä meillä onkin Juho Leinonen. Otetaan heti kiinni poikien vinkistä. Kerrotko vähän lisää tuosta talviauton ja Tolpan pyhästä liitosta? Pieni hetki. No niin, ja saatiin Juho täältä sitten takaisin, niin siirrytään vähän asiallisempiin kysymyksiin. Tuleva kausi siirtää kilpailuvuodet jo Monikon puolelle, toinen kausi on lähdössä, niin millä miettelee mitä sarjaa? No ajetaan nyt radalle komin sarja, en tiedä mitä tasoa, mutta ja sen jälkeen ajetaan ne kisat mihin jää rahaa. Budjettikysymys. Kyllä. Oikein. Sitten kerrotko vähän tuosta kilpa-autosta, ilmeisesti samalla niissä jatketaan ja jotain muutoksia on tehty, mitä tulee? Joo, oikeastaan kori ja moottori pysyy samana, mutta otetaan vähän lisää tehoa ja vähän saadaan lisää pitoa sinne. Ok, mitään muuta alustamuutoksia tekee tarkemmin, haluatko kertoa? No vaihdetaan etuolat, takaolat ja katsotaan vähän geometriat järkevimmäksi. Ok. Kiitoksia haastattelusta. Takaisin puolelle sinne kentälle. Mitä pitää tehdä ylisyöneille mäyräkoiralle? 3 desiä vettä, pikku juoksulenkki, kyllä se suolisolmu siitä sitten aukeaa. Erittäin hyvä. Seuraavaksi meillä on Suti Racingin Jutta Haverinen haastattelussa. Ja Suti Racingin Jutta Haverinen löydetty sitten tänään pisteelle seuraavaksi. Pitkän linjan Ford-harrastaja, kerrotko vähän millä Fordilla ensi vuonna? Fordilla? Mitä? Ei, siirrytään takaisin tuohon teille tutupaan Opel-kenttään. Sulla on joku autorakenteella, minkälainen? Tommonen Opel Calibra. Siihen niin toi LS2 Pontiac GTOsta otetaan se V8-moottori siihen niin ja katsotaan mitä siitä tulee. Alright.
nuoresta iästä huolimatta aika pitkä oot jo ajanut, niin onko monta vuotta jo kilpailukokemusta takana? No siis driftingin pariin mä pääsin ekan kerran ajaa 2013 vuonna, kun Harri Kosunen heitti semmoisen jutun, että mun pitäisi käydä testaa sitä se autoa ja siitä se sitten vissiin lähti vähän niinku käsistä ja onhan mä siis jääradalla ajellut, mutta onhan se vähän eri asia. Kyllä, kyllä. Montako miesten päänahkaa on jo otettu? Jaa, en ole laskenut. Kannattaisiko pitää kirjaa? Vois vaikka rupee. Alright. Sulta taitaa tulla vissiin pieni välivuosi tähän, mutta sitten hetken päästä, niin mille kaudelle meinaat saada auto valmiiksi? No kyllä se, jos tässä nyt vuoden tekisi jotain muuta ja keräisi rahaa ja sitten seuraavana vuonna voisi sitten lähteä ihan tosi toimia. Katsoa, jos vaikka ulkomaille pääsee jotain hupiajoja ajelee. Eli 2017 SM-mestari ja muutama muu podiumista ulkomailta. Joo, todellakin. Alright, kiitoksia. Kiitos. Ja takaisin pojille kentälle. No niin, tässä meillä on kaksinkertaisen Suomen mestari Tuomas Yliknuuttila on vielä rakenteella oleva Lexus IS 200. Ja meillä on vähän vielä hämärä petos, että millä Tuomas pääsee ensi kaudella ajamaan, sillä ovenkaavat näyttäisi puuttuvan. Ja sitten meillä tulee täältä Sideways Fun Fact. Erikoisuutena kiintäväpohjaiset Lexus takavalot. Ja saikin juuri Tiana korvanappiin, että Tuomas Yliknuuttila joutui äkillisen nilkkatulehdukseen vedoten perumaan haastattelu, mutta eikä me jotain tässä keksitä. Joo, ihan vaan siinä otetaan pari kuvaa. Nyt ei olekaan ennakkotietoa ollenkaan. Voitko kertoa ensin, kuka olet? Minä olen Mikko. Mallikas. Joo, Ja mikä sun oikein nimi on? Miska Kähkönen. No niin, alright. Joo, sen verran tulee nyt tietoa korvanappiin tässä kohtaa, että meinaat voittaa striittiluokan ensi vuonna. Joo, näin olisi tarkoitus. Okei. Millaisella autolla sä ajat? Se on vähän auki vielä. Et katsotaan nyt mihin nämä hommat menee. Okei, mitä vaihtoehtoja? Sellainen 130-heppanen vaparimiata tai sitten Tai sitten tollanen Silveikti Silvia tai mikä 240 SX. Okei. 130-heppanen Miata. Joo. Driftingia meinaat ajaa? Kyllä. 130 heppanen. No ei siinä. Ei siihen sitä 700 tarvii. Vesikeleen odotellessa. Niin. Alright. Kiitoksia haastattelussa. Otetaan seuraava. Kiitos. Seuraava, jos tällä kertaa olisi sitten siellä tulossa joku ihan oikein nimimies, hei. Tässä meillä on Niko Lahtisen BMW E30, mihin on paljon hiilikuituosaa laiteltu ja sitten Konsta kertoo meille vähän tästä konehuoneesta. Joo, eli täältä löytyy yli 1000 hevosvoimainen 1,5 JZ Mo. Pistä poikki. No niin, haastattelupisteelle onkin saatu Niko Lahtinen ja sieltä löytyykin konehuoneesta vissiin ihan muuta kuin itse moottori. Viime vuonna ei ilmeisesti ollut juurikaan tekniikka-ongelmia. Miten tällaisen suorituksen pystyy? Vaikea sanoa. Kaikki vähän niin kuin ikään kuin tuli kirouksesta. Ok. Onko tämä kirous saatu nyt manattua muualle? Kyllä. Asia kunnossa. Sulla on tulossa uusi auto, E92. Millaisella spekseillä tulee? Sama kokoonpano. Luotettava. Ennen kaikkea. Okei. Elikkä JZ-moottoria ja Kyllä. alustaan Weisswebin palikkaa. Kyllä, etu- ja takapää. Alright. Ilmeisesti nähdään vasta ensi kaudella sitten. Juu, näin oli tarkoitus. Ja tuning.fiistä voi seurata projektin etenemistä. Kyllä. Mitäs sitten ensi kaudella, ajatko vielä vanhalla E30, missä oli tosiaan vähän erikoisempi moottori tällä kertaa havaittavissa, vai mitä meinaa tehdä? Kyllä, näin oli tarkoitus. Mitä sarjaa tuut ajamaan? Vaikea sanoa vielä. Ok, vähän sanaisen miehen jälkeen katsotaan mitä pojilla seuraavaksi on tarjolla. Hyvät katselijat, tässä oli tämänkertainen Sideways Drift Corner. Minun nimeni on Lauri Karhuvaara. Ja minun nimeni on Hannu Kara. Palaamme asiaan seuraavassa Sideways Drift-tiimin Dude Where's My Drift Car -jaksossa. Se oli siinä. Ihan kiva jätkä.